endless forms most beautiful is not a concept album per se, but during the writing there were certain recurring themes. One source of inspiration was the work of Richard Dawkins. Levyllä on tämmönen, voisiko sanoa, tieteellinen lähestymistapa moniin asioihin. Biisit niin kuin Shatter Before the Beautiful tai Endless Forms Most Beautiful, The Greatest Show on Earth, Alpenglow, niin jollain tavalla heijastelee tällaista olemassaolon ihanuutta, sen hetkellisyyttä, evoluutiota, voisiko jopa sanoa, että tämmöistä tieteen runollisuutta. Luonnontieteet ja tämmöinen ajattelutapa tuntuu monille ihmisille olevan hyvin kylmä, jopa tylsä ajattelutapa. Ja se on yksi asia, mitä me toivottavasti saadaan tuotua tällä levyllä esiin, että tiede voi olla äärimmäisen, voisiko jopa sanoa, hengellinen kokemus. We're speaking about a huge subject here, so it's probably right to assume this was not just a passing whim. Ei tämä mikään uusi juttu ole, että 6-vuotiaasta lähtien mä oon halunnut olla biologi. Äiti tietää kertoa, että mä oon aina halunnut olla meribiologi. Ja se ihminen ei varmaan koskaan ole lähtenyt sisältä pois. Että jossain vaiheessa musiikki vei mennessään ja nyt sitten 7 levyä tehtiin enempi tai vähempi eskapismi hengessä, niin nyt se sitten nosti päätään ja nämä teemat tuli esiin. Levyn teemahan on täydellinen, koska niin kuin se, että miten me ollaan synnytty, miten totta kai meistä aika jättää, niin me jätetään oma jälkemme tähän maailmaan. Että se on aika uskomaton, niin kuin, uskomaton teema. That's it for this time from the Nightwish Camp. See you soon!